onko Suomi valmistautunut digitaalisuuden haasteisiin? Ja miten? Niin. Onko Suomi tosiaan valmis? Meidän tämä IT-parlamentti kertoo, että 10–20% suomalaisista organisaatioista on kyvykkäitä IT-soveltajina ja johtajina. Vastaus tietenkin on silloin, että voisi olla tilanne parempi. Kysymys kuuluu, että mitä se pitäisi tehdä. Meillä on tässä meidän tulosten perusteella, kun katsotaan niin koko yhteiskuntaa, niin on kolme kohtaa, jotka pitäisi tehdä. Ensinnäkin meidän pitäisi huolehtia siitä, että Suomen peruskoulussa me opetetaan meidän kaikki kansalaiset digitaalisiksi. Stubimaista toinen kohta on se, että meidän toisen asteen oppilaitoksissa, yliopistoissa, on pitäisi opettaa kaikissa substanssiaineissa sitä, mitä se tietotekniikka on siinä asiassa, mitä on opetuksen kohteena. Me puhutaan siitä, että digitaalinen tieto, digitalisaatio ja tietotekniikka on kaikkea, niin tämä on se juttu. Sitten kolmas juttu, meidän pitäisi huolehtia siitä, että meidän yritysjohto ja yrityksessä olevat taas liiketoiminta-asiantuntijat ymmärtää tietotekniikan merkityksen, heitä valmennetaan. Joko aikuiskoulutuksen tai erilaisten muunkeen kautta. Nämä on oikeastaan ne kolme kohtaa, joilla me huolehditaan siitä, että ne valmiutettiin tällä hetkellä ehkä ihan riittävä siihen digitalisaatioon, me saadaan tämmöisiä asioita.